Mä tulin kehumaan mun ensimmäistä opettajaa, joka oli myös minun isäni ensimmäinen opettaja, Mussalon kyläkoulusta Kotkasta. Hänen nimensä on Maila Partanen. Ja ylipäänsä mulla ei ole koskaan elämässäni ollut huonoa opettajaa, tai mulla ei ole sellaista, jota mä en voisi kehua. Et mä toivon, että kaikki mun opettajat, jotka näkee tämän, niin kukaan ei ajattele, että miksi en minä. Mulla on ollut valtava onni olla sellaisten opettajien opettamana, jotka on niin kuin inspiroinut mua ja saanut mut niin kuin yrittämään parhaani. No ensinnäkin Maila oli, sun pitäisi nähdä Maila, varsinkin reilu 30 vuotta sitten, kun mä aloitin koulun. Hänellä oli musta, tyylikäs, paksu tukka, hän oli aina huoliteltu, hän tuoksui hyvältä. Hän oli itse äiti. Hänellä oli hirveän hyvä tatsi lapsiin, siis lähtökohtaisesti. Hän ei koskaan korottanut ääntään, hänen ei tarvinnut uhkailla, ei mitään tällaista, koska hän vaan niin kuin hänen olemuksellaan niin kuin tilanne oli aina hallinnassa. Ja joka aamuhartaudessa Maila soitti sitten urkuharmonia ja me laulettiin. Ja tässä koulussa muutenkin oli semmoinen mentaliteetti, että siellä oli niin kuin ensimmäinen ja toinen luokka samassa, toinen ja kolmas ja neljäs ja sitten viides ja kuudes luokka samassa. Ja se tarkoitti aina sitä, että kun se yksi opettaja opetti niin kuin toista luokkaa, niin toinen luokka oli vähän niin kuin herran hallussa. Ja sitten tälle toiselle ryhmälle annettiin yleensä aina joku tehtävä, että esimerkiksi uskonnon juttu, että vaikka että Mooseksen tarina, tehkää tästä näytelmä. Maila edelleen on välillä muun yhteydessä, on soittanut mulle, kun elämässä on tapahtunut isoja asioita, hän on soittanut ja kannustanut ja lähettänyt terveisiä. Ja todella niin tässä haluan niin kuin lähettää ison kiitoksen Mailalle ja kaikille, siis mun opettajille, mutta erityisesti Mailalle, koska hän oli mun ensimmäinen opettaja. Niin mä vaan mietin sitä, että mun opettaja ei ehkä ymmärrä, kuinka niin kuin suuressa roolissa sä voit olla ihmisen niin kuin elämässä, pienen ihmisen elämässä. Mutta kiitos.